Oikein hyvää iltaa. Tervetuloa uuden videon pariin. No niin, nyt pelataan taas tätä puuhapetepeliä, että kokeillaan miten menee. Mä oon näköjään taas level 1. Mähän olin silloin, kun mä pelasin, niin level 16 olisiko ollut. Niin nyt mä oon taas 1. Onko se päivityksen myötä mennyt sitten? No ihan vittu sama, mutta let's play. Mennään sooloon, kun ei ole oikein porukkaa tossa. Kyllä mä mietin monta kertaa, että vittiks mä edes yrittää, mutta tai kiinnostaks mua edes kokeilla tätä. Kohta katsotaan nyt miten käy. On se enemmän duo kuin sooloa. Ei helvetti. Mihin mä oon taas pääni pistänyt? Ei oo todellista, nyt kun toi kissakin tipahti penkiltä, saatana. Pikku hetki. Jumpia. Miten päästä kissa tuonne toiseen huoneeseen? Ei helvet, mä oon level 1 taas. Kaikki sekin vaiva, minkä mä silloin sain sen. No, ihan vittu sama. Niistä aiemmista videoistahan näkee moni levelinen mä. Ei näy ketään onneksi täällä. Ding. Ei vittu, kun on vaikka tätä hyvää asentoa kaadessa. Tätä ohjaus tuntuu jotenkin, kun ei pelannut, niin kauhean kankeelta. Jaa, mitäs täältä löytyy? Paukkuja. Mitäs? Oi, kaikki vaan mukaan. Vedetäpäs tää tästä. Ihan heti alkujaan. Täällä ei näköjään ketään tullut tänne. Saa rauhassa luutata tän paikan. Kipi kipi kipi. Taas. Kun ei oo, tuosta se tekee tommosia. Tän vähän opetella näitä. Tuossa on seinä vissiin. Granaatti ilmeisestikin. Vähän opetella. Kyllä mä oon harmittaa, kun mä oon taas vittu level 1. Tai silleen harmittaa, mutta tuntuu vaan, että kaikki oli vaan turhaa. Ei, kato, tuolla on joku. Siinä näette mun huippupelaamista taas.
karkuun. Joku ampuu mua, no niin arvasihan. Se idiootti jahtaa mua. No niin, haista vittu paska taas. Siis tekiks ne yhteistyötä? Vittu mitä paskaa, saatana. Eiks tää oo solo? Vai pelaaks mä duoa taas vai? Ei helvetti. Pitää tarkistaa. Ei. Solo. Siis tekiks ne yhteistyötä siinä vai? Vittu mitä paskaa oikeesti. Siis joka vitu ikisessä sotapelissä mitä mä pelaan, niin aina näköjään mulla on nyt käynyt niin useasti niin, että aina joku niinku liittoutuu toisen kanssa. Ei helvetti. Tää on solo, ei siellä pitäisi olla mitään tiimiläisiä. Vittu mä väännän niiltä paskat housuun, kun mä pääsen sinne. Voitko hypätä läski? Mun kädet jo hikoilee valmiiksi pelaa tätä peliä. Mut siis ihan oikeesti, oliko ne niinku jotenkin liittoutunut ne urpot? Ei tossa ole vittu mitään järkeä. Oho. Tiiti, mulla on muuta tekemistä, niin mä ajan jonkun yli. Push. Nice. Nyt mä kuolen. Hyppä pois siitä kärrystä. Kato, kärryhän menee vittu kovaa vauhtia itseksä. Ai vittu, pois pyssy. Saisin ton tuolta. Ei helvetti, mitä mä teen? Pyssyä pitäis olla nyt. Mutta mulla ei oo pyssyä. Hei tikkariukkeli. Tuun työntää se persiiseen. Sitten mä olisin saanut sen siitä.
vittu, mä olin ovella. Sitä varmaan vitutti yli kaikki. Voi no niin, se oli siinä sitten. Sille ei jäänyt kyllä paljon helaa ollenkaan. Joo, eiköhän tää ollut tässä näin.